Berry. Russell jakaa vielä Tavares ja maali! Kanada 1-0 ylivoimalla, kun minuutti ja 59 sekuntia pelattu. Suoraan syötöstä Kanada johtoon. Ja heti kostautuu tuo Latvian jäähy. Janis Bruks siellä kylläkin näytti olevan. Siinä oli tuo nimi vähän väärin ja se tuntuikin aika oudolta, mutta tuli se suoraan luettua. Bruks siellä jäähyllä istui. Ja tässä Kanadan maali. Russell löytää Tavaresin ja Tavares 1-0. Rennosti kiekko alueelle. Terry auttamaan. Ja näin on kuvio valmis pyörimään. Stamko suoraan syötöstä. Russellin syötöstä jälleen. Ja näin Kanada ylivoimalla 2-0. Stamkos 2 maalia, 1 syöttöpiste tähän mennessä tässä turnauksessa. Näin nähdään vielä hidastettuna tämä Russellin hyvä syöttö ja Stamkosin ei tule. Borg viivalle Giordianolle. Whitney, Giordiano ja maali! Siinä ei Masalskis näe lainkaan tuota kiekkoa, ei näe laukausta. Giordiano siniviivalta Kanadalle 3. maali. Mark Giordiano, joka Kälkärissä veti oikein läpi murtokauden. Tehotilaston 1. Ja nyt avausmaali MM-kisoissa tälle miehelle. Nopeasti liikkuu kiekko ja Masalskis täydellisessä maskissa. René Borg on mies Masalskisin tiellä. Ja aika tuommoinen väpättävä pahala. Kääntää heti suuntaansa kohti maalia ja sinne tulee Kanadan 4. maali. Tavares toistamiseen tässä ottelussa ylivoimalla. 4-0. Mark Messier, Kanadan general manager, saa iloita tästä osumasta. Tavares toinen osuma. Mark Messier ilmoittanut, että hän haluaisi ehkä tehdä samoja hommia myös NHL:ssä. Tämä on hänen oikeastaan ensimmäinen näytön paikka isossa arvoturnauksessa. Ja tähän mennessä joukkueen peli näyttää ihan hyvältä. Ylivoima ainakin toimii. Tyhjä maali Tavaresille. Latvia iskee kiinni, mutta Burns pysäyttää viivalla. Burns ottaa tyhjät pois. Pääseekö vielä kääntämään rystytä? Laukaisu pääsee ja sitten Latvia tuossa rangaistus ja sitten tulee myös Kanadan 5. maali siirretyn rangaistuksen aikana. Tätä ei enää Downi hirveästi jaksa tuulettaa. 5-0 Kanadalle ja näin on myös Martins Raitums ohitettu ensimmäistä kertaa. Päävalmentaja Oleksnaroks on nyt kyllä aika hankalassa paikassa. Joukkue tappiolla 5-0 ottelun puolivälissä. Downin ensimmäinen maali tähän turnaukseen. Ei pystynyt Iso-Britannian liigassa pelaava Raitums tätä maalia estämään. Ensimmäinen maali, joka syntyi tasakentällisi, mutta sekin siirretyn rangaistuksen aika. Rangaistuksen ylivoimalla pelataan 4-4 vastaan viimeistä minuuttia. Ja siellä on Giordiano 6-0 4-4 vastaan. Se on Giordianon toinen maali tähän otteluun. Toisen kerran ohitetaan Martins Raitums. Ja kaikki nämä maalit tässä ottelussa syntyneet jonkinlaisella erikoistilanteella. 4 ylivoimamaalia, 1 siirretyn rangaistuksen aikana. Ja nyt tämä sitten 4-4 vastaan. Pistetään ainakin ropisee. Täysin avoimet portit ensin puolustuksessa ja sitten avoimet portit maalivahti Raitumsilla. Giordiano 6-0. Stahlsilta kiekko on Kanada, mutta pystyy pitämään kontrollin. Sitten Johnson vaikeuksissa ja Latvia iskee avausmaalinsa. Pujakse on siinä maalin kulmalla 1-6. Ja nyt saa latvialais yleisö sitä mitä haluaa. Sen yhden maalin. Siihen sen on varmaan tyytyminen.
Kujakse johdattaa joukkonsa Latvian vaihtoaitioon. Se on toinen maali Kanadalle tässä, Latvialle tässä turnauksessa ja ensimmäinen maali tässä ottelussa. Kylmiltään joutui Johnson maaliin ja tästä se lähtee. Stahls tuo kiekon ylös. Reboundissa.